Nopeustreeni voi toisinaan toteuttaa myös ylämäkeen, jolloin kehität loistavasti nopeuden lisäksi myös juoksun omasta voimaa. Nyt mä näytänkin sulle ohjeet nopeustreenin tekemiseen ylämäessä. Ennen nopeustreeniä on syytä lämmitellä huolella, joten lähdetään ihan ekaksi verryttelemään. Juokse kevyesti noin 15 minuuttia, jonka jälkeen voit tehdä itsellesi mieluisia venyttely- ja liikkuvuusliikkeitä. Mitään pitkiä venytyksiä ennen treeniä ei kannata tehdä. Lyhyemmät ja pumppaavat venytykset sekä aktiiviset liikkuvuusliikkeet valmistavat kroppaa paremmin kohti juoksun aiheuttamaa rasitusta. Valitse mäeksi mieluummin loivempi kuin liian jyrkkä mäki. Liian jyrkkä mäki ei palvele enää hyvän juoksuasennon kehittymistä. Alkuverryttelyjen ja liikkuvuuden jälkeen siirrytään juoksutekniikkaliikkeisiin, joita on hyvä tehdä alkuverryttelyjen yhteydessä, nopeustreeneissä sekä myös muiden vetoharjoituksien alkuun. Väkijähyppely. Ota hyvä alkuasento, eli pidä pakarat ja keskivartalo aktiivisena. Tee liike kokonaan päkiällä. Matala polvennostojuoksu. Ota jälleen hyvä alkuasento, eli pidä keskivartalo ja pakarat aktiivisena. Pyri pysymään koko aika päkiällä ja tee pientä, kevyttä polvennostojuoksua. Iso polvennostojuoksu. Pidä jälleen pakarat ja keskivartalo napakkana. Tee korkeaa polvennostojuoksua. Pyöräytä kantapää pakaran kautta. Tee liike hieman liioitellunkin isosti, jolloin joudut tsemppaamaan polven nostamista. Kevyt juoksuloikka. Ota parin askeleen vauhti ja ryhdy tekemään kevyen napakoita loikkia. Nosta polvi korkealle eteen ja pidä takana oleva jalka suorana. Rummutus. Tee sähäkkää ja ripeää rummutusta jaloilla. Näin herättelet nopeampaa liikettä. Alkuverryttelyn ja juoksutekniikkaliikkeiden jälkeen voidaan lähteä vetämään itse vetoja. Tällä kertaa meillä olisi ohjelmassa 3x3x 60-80 metriä. Eli pidetään vetojen välillä ensin noin 1,5 minuutin palautus ja sarjapalautuksena noin 2-3 minuuttia. On hyvä lähteä liikkeelle maltilla ja kiinnittää huomiota ennemminkin juoksutekniikkaan ja askeltiheyteen, eikä niinkään yrittää juosta mahdollisimman kovaa. On myös tärkeää kuunnella kehon viestejä. Jos lihaksista alkaa tuntua väsyneeltä, on syytä miettiä, kuinka monta vetoa kannattaa enää vetää. Okei, lähdetään itse treeniin. Vetojen jälkeen onkin sitten aika tehdä loppuverryttely, joka voi sisältää kevyttä juoksua, retkuttelua ja käveleskelyä. Tämän kaltaista nopeustreeniä sä voit pitää harjoitusohjelmassasi mukana säännöllisesti. Lisävinkkejä juoksutreeneihin löydät osoitteesta juoksija.fi.